Uusi myyntikohteemme sijaitsee Porvoossa osoitteessa Ahlgrenin tie 59, asunto 10. Tämä ihastuttava koti on valmistunut lokakuussa 2019 ja käsittää 4 huonetta keittiön ja saunan. Asuinneliöitä on 86 ja rakennettu 2 tasoon. Kohde sijaitsee reilun 2 kilometrin päässä keskustasta länteen. Lisäksi liikenneyhteydet ovat toimivat. Moottoritielle ajat alle 5 minuutissa. Ahlgrenin asuinalue on pientaloaluetta ja muodostunut muutama vuosi sitten. Huoneistomme on alueen uusimpia. Asuinalue sijaitsee lähellä kaikkia palveluita. Täältä löytyy kauppoja, apteekkeja, kouluja, päiväkoteja sekä terveyspalvelut. Alue tarjoaa lisäksi hyvät puitteet liikuntaa harrastavalle. Muun muassa Kokoniemessä on maa-uimala, pururata, salibändihalli ja jalkapallokenttä. Lisäksi talvikautena voit harrastaa hiihtoa, laskettelua sekä luistelua. Porvoossa voit myös nauttia luonnosta ja ihanista metsäreiteistä. Lisäksi myöskin kunta tarjoaa mahtavat ulkoilualueet käyttöösi. Tule sinäkin tutustumaan tähän laadukkaasti rakennettuun kastellitaloon. Arkea helpottaa laadukas puustellikeittiö Whirlpool koninkonein. Lämmityskustannuksia pitää kurissa lämpöpumppu vesikiertoisella lattialämmityksellä. Tervetuloa asumaan ja viihtymään. Varaa oma esittelyaikasi jo tänään. Tervetuloa!